toinen. Oliko se hyvä? Hei, no siis tästä kun on vähän lisää. Oho, vähän leisi kuperri. Au. Ai. Kyllä minä tunnen, kun mä oon Victoria's Secret model joskus. Kaikki hyvin. No nyt me näytti vähän. No niin, tässä on tuoli. Tuolilla voitte... No voi! Okei, no ehkä kokeillaan sit suuääniä. Ehkä vaan kokeillaan sit suuääniä. Niin. Ei muuta kuin suuääniä testiin. Ei kuulostaa ihan hyvältä. Tuskin! Tää kyllä ihan hyvältä. Ani, moi. Anteeksi! Sä et kävele, sä seiso! Noniin. Pelkäminen. Eli nyt tehdään vaikka unboxaamista. Noniin. Hei! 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 Hirsiesti. Mä sain sit kiinni, älä huoli kerta. Kirkku! Mä tuun! Ei helvetti! Kirkku, en mä näe mitään. No vesi aasemmällä. Hyvää huomenta lapsi. Mä tuun. Mä oon purhaan. Mitä sopuu? Ei mene Ikea tekee aasemmällä. Mä yritin olla kuulin. Tervetuloa Retkimaisan unboxaamiseen. Älä kävele niin lähelle. Anyways, tänään me avataan Svekian kaunis A Bit of Sven in Every Box kaunis furniture. Ai siis... Oh my god! Anteeksi, mä lainaan tätä, you know silleen lainaa. Mulla on jäänyt nää kaikki. Anyways. Mä oon koko ajan sanonut anyways, mitä mua vaivaa. No niin, nyt on epäsuus. Toivottavasti mun editori ottaa ton mun rakequittin pois tosta. Kai sä otat sen pois! Joo. Okei. No niin, nyt ihmiset ei pysty ärsyttämään minua. No niin. Niin. Tervetuloa.
paljon. Mitä te varmaan pyysittekin. Mutta siis vähän niinku tapahtui silleen, että